Morjesta ja tervetuloa uuteen videon pariin. Tänään mennään Miksun kanssa Ämmässuolle. Siellä järjestetään hampurilaissyömiskisat, eli läkäpurksisyömiskisat. Se on semmonen, me ollaan joskus Miksun kanssa testattukin semmonen se sama grilli tai mikä tää on, niin ihan hyvät ruuat siellä olit muistaakseni. Mut joo, se on semmonen paikka, mistä saa läkäpurksia, virolaista läkäpurksia. Tai siis, mikä se on? On se läkäpurksi tai retroburger, siinä on monta nimeä. Sitä mennään tänään syömään kilpaa. Mä en oikein tiedä, että syötäks sitä kuin monta, tai syötäks vain yksi. Ja siis nopein aika voittaa, ja siellä oli joku palkintokin. Mikä se oli? Siinä oli, että 2 sisäänpääsy Flamingospaan. Joo. Täällä on oikein niinku festarit käynnissä melkein. Tässä ruvetaan sitten syömään. Mitä sä otit? Lihaa läkäburgeri. Ja limonaati. Tää on aika hyvä limppari. Kõik on Eestis paremini. Siinä on aika iso. Onko tää niinku marenki vai? Onko hyvä? Kõik on Eestis paremini. Näyttää ainakin tosi hyvältä. Sä haluat maistaa? No mä voin maistaa. Joo, on kyllä hyvä. Panet laivi ylös vä? YouTubeen panen. Tõsi, see pole mingi hot dogi söömine. See on mingi päris asi. Ei, me tahame burgerit. Me tahame süüa! Anna jaa! Igaks juhuks. Purks tuleb ikka suuga, anna mitte riisab. Kus sa oled trigid? Ma panin muidu need riided selga, mille peale täna otsendise võid. See on kõige parem vaatekoht. Ma panin linna. Me hakkame viskama üksteist. Ei hakka keegi. Kõik on loa anna. Ei nahku. Peahin käima. Ära mõnis rohkem. Sa lootsid midagi muud teha. Kuule ta, see ei ole nagu sama, mis tellisite. See pole isegi see! Kuule, ma tellisin mini. Burgeri! Andid siis burgerpaas alustage nüüd! Valmis olla! Oi kui hea, andke mind. Süra, mul sai mulle kõrval naaber, vaata, kus see kapsad. Mulle on kits. Ja kes on valmis, käsi püsti! Süra, kui soolane. Välja tuli suust ju. Süra, kui soolane. Kelle valmis, saame käsi püsti, sa vaid kinni. Ma ei tea, muust on vegeburger. Käsi püsti. Vend võttis nii suure hamsu, et pool sõrme on läinud! Ära naera, söö! Võtte püsti väga hästi ja kiirelt, korralikult purksiga Vaadake, inimene võidukad paneb, andke minna, kurat! Tubli! Vahepeal ninaga kaptas sisse! Sa saad ikka niimoodi nagu kodust. Näed, pole võitmeid osavad. Lastele kõige olulisem asju, mida õpetan neile. Siin on kilo suhkut ja soola ju. Kuidas on vegeburger? Söö, liha on allpool. Oo, oota, vaadake siia! Juba liha on! Kuradi metrale, ära lõgi! Auhinnaks on peale tohutud hüppamine. Anna liha üles ja hetkel seal.
Anna minna! Go, Tanel, go! Väga tubli! Ära peinaks! Võit on tähtis! alustab meil juba võidu. No seal on nurgas võit paistada! Siin on küll see siin on kõik, mega tead juba, see Ott on see, Ott Tänak ei ole ju. Ralli, anna minna! Haige võttu! Pojad, anna! Anna minna! Ma juba tahan, et me võidad! Mul endal palav juba. Söö, ei lähe alla, türa! Kuna söö seda patsat! Tubli! Anna! Mis aega võtame? Kuule, sa alustad juba! Ei nagu võitlasi, ma teadsin. Ega auhind on seal selgas! Haige ju! Anna minna ära nüüd mind vaatama! Käsi üles on tühi! Kapsas on lõpp, ei viiner on ka veel! Tule mulle tööle! Mida sööma! Ei no proovi seda kapsast. Ma olen söönud. Proovi süüa. Mikka. Tee järgi. Sööge! Teine koht on tulemas kohe. Antti mind. 3.50. Aga see ka ära. Chill inna. Ära naera, söö. Teine kord peab 20 minutit hiljem. Kürat on tänu see tunkute soola teist saati. Siitä tuli voitto. Ja kohe tuleb teine koht. Joten vähän yli 3 minuuttia. Siinä menee kans aika hyvin. Teine koht! Niin onkin. Joo. Ma naudin seda lihtsalt, see on nii hea burger. No Mikko! Söö! Kes tuleb kolmanda? Mikko, söö! Äkki naistust keegi tuleb! Kus on meie põhimees? Sa oled selle auga välja teinud. Nii, see on tema põhiauhind. Super. 3.39 oli tema aeg siis. Peaaegu võitja. Teise koha mees, Sigimees. Super. Ja siis kolmanda koha mees. Ja naisterahvas ka veel. Naisterahvas võitja ka. Teid võiste eluga sinna. Teeme üle ülkeka ka. Elu
No niin, siitä tuli voitto. Mitä me saatiin? Flamingo Spa Water, joku semmoisen lahjakortti. Nyt me mennään sun kanssa johonkin spaahan sitten. Missä se on semmoinen spa? Vantaalla. Vantaalla vai? Mennäänkö me saman tien suoraan tästä? Ei varmaan. Ei oo. Okei. No, mun mielestä oli iso, ihan jäätävä kokoinen burgeri, mutta mä olen nyt pikkasen treenannut. Mulla on tulossa Lärvisen lerssisyömiskisat, niin kyllä niitä oli varmaan semmoinen 3-4 mennyt semmoisia lisäksi, niin että rupaa olemaan kuntoon siinä aika hyvä. Mäkin syön yhden, oliko se Pavlova kakku semmonen. Mä ennen pikkasen maistoon, oli muut ihan sika hyvä. Tää on vähän niinku marenke ja kermavautto päällä ja mansikka ja sisällä hillo. On hyvä. Sellainen oli Amazon Grilli ja läkäburgerin syömiskilpailu. Seuraavaksi mennään kisaamaan Lärvisen Lerssi syömiskisoihin Grill & Chill -festivaalille ja sinne tulee sitten myös Jenkestä porukka. Suomesta sitten minä, Jesse Pynnönen ja Niko. Ne on niinku, no Jesse tietenkin maailmanluokan syöjä, Niko erittäin vahva, ollut kerralla 2 voittanut ne samat kisat. Ja sitten Jenkestä tulee oikein maailmanluokan syöjä kans. Mä uskon, että mä en saa kuitenkaan sinne niin lyhyt aika. Mä en saa itsensä kunto, että mä en todennäköisesti tuu voittamaan eikä kovinkaan hyvin pärjäämään siellä todennäköisesti. Mutta parhaana annetaan itsestä paras. Niin, ei mulla muuta. Pistäkää kanava seuranta. Me nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on moikka!